No niin, eli jatketaan siitä, mihin edellisellä kerralla jäätiin. Käynnissä on Dark Souls Soul Level 1 kierros. Ja viime kerralla pudotettiin Taurus Demon, Gargoylit ja Moonlight Butterfly ja ostettiin sieluilla tätä Artoriaksen sinettisepältä lopuksi, ja siihen päättyi edellinen kierros. Ja nyt ainakin tällä kertaa se, mitä mä haluan tehdä, niin on käydä hakemassa päälle vähän parempaa seppälää, eli hakee vähän parempaa armoria myöhempiä vaiheita varten. Ja sitten sitten käydä hakemassa ton Heivelin sormuksen. Oho. Aivan. Käydään hakemassa ensin Elite Knight-setti. Noi onneksi putoaa kiitettävän helposti. Yes. Se kävi hyvin. Tässä vaiheessa ei varmaan pystytä juurikaan sitä käyttämään. Katsotaan, mitä meille tapahtuu näillä, mutta mä epäilen, että jaa, no, midrolli. Midrollihan on ihan hyvä, mutta tuskin näitä sitten pystyy käyttämään vielä näitäkin. Kyllä nyt loppuu. Joo. Joo, rajansa kaikella, mutta tämähän on jo ihan varsin hyvin, että kolme osaa pystyy laittamaan käyttöön. Joten on täysin varmaa, että no, ihan sama. Yritetään vain juosta läpi ja käydä hakemassa ne esineet. Todennäköisesti mä en selviä tästä, mutta eipä sillä oikeastaan ole väliäkään. Toki noi sielut olisi ehkä ihan kiva pitää, mutta tärkeintä on saada nyt tää setti. Oho, no niin, pudotti mut hienosti. No joo. Kävisinkö mä hakemassa ne sielut yhtäkkiä? Voisin käydä hakemassa. Jos ei ne nyt ole jossain ihan järkyttävän pahassa paikkaa. 5 sekuntia ennen kuolemaa.
pahimmillaan se voi kyllä... Pahimmillaan se voi olla kyllä... aika lähellä sitä arkkua. Ei, se ei ole ihan arkun luona. Kyllä voi onnistua. Voi onnistua. Koitetaan. Joo, tähän asti kaikki sujuu ihan hyvin. Wow. Ai! Backstab. Se ei ollut kiltisti tehty. Ja kerran kokeilen vielä. Jos ei onnistu tällä kertaa, niin sitten saa luvan jäädä. Sielut metsään. Pahuksen... Oho! Ninja-hiippailija. Vitsikö tää stamina on oikeesti... Tätä on oikeesti vähän. Jos taas vähän tonne kauemmas. Jos sais vaikka vähän aikaa parantaa ja... sillattis, niin... Kuulostaa ihan siltä, että vieläkin mun perässä tullaan, mutta... Ei, nyt ne lähti pakittaa. Hyvä. Tää oli hyvä juttu. Nyt otetaan tosta paluu bonfirelle. Mä en nyt edes tiedä, oliko tossa sielujen hakemisessa varsinaisesti mitään järkeä, kun ei me voida käyttää sieluja muuta kuin esineiden ostamiseen ja... Oho. Sitten kun saadaan Lautrekki, ei se ole Lautrek, onko se Lautrek? No, joka tapauksessa Pyromancer Firelinkille, niin pyrohanskan kehittämiseen. Et sittenhän me tosiaan tarvitaan kyllä sieluja paljon, mutta siihen asti ei oikeastaan. Elikkä sitten käydään hakemassa tosiaan se Havelin sormus. Sitten mennään vähän tuohon kato, just hyvä. Hyvä. Sitten mennään tänne. Tulee muuten pitkä juoksu. Ouch, mulla ei oo... Onks mulla joku kilpi? On mulla kai joku kilpi. Ei tohon käteen, kun on mukaan joku kilpi oltava. Wooden shield. Pystyykö sillä? Pystyy, totta kai. Mennään vähän kauemmas. Ja... No, ihan kohtalaisesti. Ja no kyllä se kannattaa ehkä vaihtaa kahdelle kädelle. Joo, pistetään
Heivelin sormus tolle paikalle ja nyt voidaan jo käyttää varmasti tätäkin. Jep. Käydään ottamasta tosta vähän sieluja lisää. Yes. Sitten käydään yhtäkkiä pyörähtämässä Firelinkillä. Sitkeä kaveri seuraamaan. Mutta nyt kuulostaa siltä, että se lopetti. Joopa joo. Mä oon vähän väärällä puolella, tarvitsis pyrkiä tänne oikealle puolelle. No, selvä. Siitä pari, kolme lyöntiä sisään. Yes. Se meni ihan hyvin. Joo. Koitetaan itse asiassa. Mähän en varmaan pystyn käyttämään tätä. Pystyn. Mikä tässä? Ne oliko se 11? 10. 10 treenaa vaan. Okei. Okay. Okei. Okay. Selvä. Hyvä juttu. Mut silti. Katsotaan mitä. Toi Stone Armori sanois. Joo. Entäs Gauntletit? Vieläkin. Hyvä. Tää ei tuu onnistu. Jep. Rajansa kaikella. Mitäs jos koitetaan noin? Vaikka ei. Selvä. Tarviks me jotain esineitä? Missäs kunnossa se mun toinen aseeni oli? Kolmonen. Eli siihen on käytetty niinku 1, 2, 3, 4 titaniittia, niin siihen menee vielä 5. Joo, no. Ostetaanpas ne nyt saman tien sitten. 5 titaniittia. Joo. Ja päivitetään Hand Axe 5-tasolle. Hyvä. Sitten kohti Firelinkia.
Joo. Ja sitten haastamaan kapra. Mun pitäisi tällä armorilla kestää aika hyvin poisen puolesta niiden koirien ja myös kapran hyökkäys. Katsotaan. Mutta jos koirat saadaan pois pelistä, niin mä luulen, että kapra itse ei tuota sen jälkeen enää yhtään ongelmia. Tai ainakaan sen ei pitäisi tuottaa. En mä nyt taida jäädä. Kiitos vaan. Kiitos vaan ystävällisestä tarjouksesta. Mä muutenkin tunnen jo sarvet selässä, niin kuinka pitkällä se seuraa? Riittävän pitkällä. No niin, tuu tänne asti sitten. No niin. Ja sut hoidetaan pois. Noin. No, takaisin sitten. Kyllä ei jätetä juttua nyt sit kesken, jos... Noin. Sitten avataan tää oikoreitti. Ja käydään istahtamassa tällä bonukalla. Yes. Sitten vaan kohti kapraa ja käydään matkalla hakemassa Twin Humanity ja vapauttamassa Velhon oppipoika. Yes. Tuleeko sieltä vielä se yksi perässä? Ei. Otetaan kilpi käteen koiria varten. Jaha. Hei!
Noin. Yes. Jees, mehän tarvitaan täältä se sormus, joka maksaa sen, onko se 20 000? Ai! Mitäs tosta nyt? Liian myöhään. Vähän liian myöhään. Katsotaan, saadaanko me tällä aseella nämä kaksi. Juu. Pudotettua tältä puolelta. Niin se helpottaa vähän elämää tässä vaiheessa. Tämä nyt tietenkin puhtaasti sillä oletuksella, että Kapra menisi läpi ensimmäisellä yrityksellä. Varusteet on kyllä sen verran kovatasoiset, että periaatteessa pitäisi kyllä mennä. Aha! Mennä sitten tollaan. Sieltä tulee molemmat samaan aikaan. No, näemme se kävi ihan hyvin kuitenkin. No niin, nyt ollaan jännän äärellä. Pitäisikö mun käyttää taistelun nopeuttamiseksi toi? No mihinkäpä niin, mä niitä oikeastaan senkään jälkeen tartten, kun mä muutan aseet elementteihin, joten antaa mennä. Nyt tarvitsee saada vähän etäisyyttä, kiitos. Noin. Nyt ei ole mitään ongelmaa, nyt vaan. Tai niin, no okei, toi ei riitä. Noin. Aha. Ja se oli siinä. Huhu. Key to the depths. No sehän me haluttiin jo sen takia, että saadaan sieltä toi uusi emberi ja päästään vapauttaan. Okei. Okay. Niin päästään vapauttaa pyromansseri tosiaan. Toi ovi voidaan kyllä avata jo valmiiksi. Itse asiassa säästäisi vähän aikaa, jos pärjäisiköhän ton kuudella istuksella. Kyllä nyt pitäisi pärjätä. Joo. Eikä tänne nyt toki sitten kovin kauaa juokse, jos täällä sattuisi käymään
vahinko. Noin. Hyvä. Sitten. Joo, totta kai. Pyro pitää käydä vielä pelastamassa. Jäätävää väistellä. Paremmin se väistelee kuin mä. Noin. Ja sitten vielä tää. Hup! Hei! Mitäs? Mä mielestäni sen olin väistävinäni, mutta en selvästikään pelin mielestä. Eli enpä mä sitä kai silloin väistänyt. Joo. Laurentius. Aivan, joo. Taisin sanoa aiemmin Lautrec, mutta sehän on se kulta-armorinen tyyppi. Joo, juoksemalla, koska nyt olisi tärkeää päästä niin kun avaamaan se oikopolku ja sitten päästä Firelinkille. Mulla ei taida olla mitään semmoista, mitä nyt tässä vaiheessa tarttisi ostaa.
Vähän olisi voinut humanityö tiputtaa, mutta... Mm-hmm. Joo. Painovoima on uhkaava vihollinen. Varmaan ihan toi riittäis. Joo. Niin ostetaan täältä. Ostetaan täältä se sormus. Nyt saman tien. Jep, tätä me tarvitaan. Tota me ei tarvita. Voisi oikeastaan tässä kohtaa, kun on vain yksi soft humanity ja noin vähän sieluja, niin käydä juoksemassa tosta sen Firekeeper Soulin alhaalta. Jos sattuu putoamaankin, niin ei tarvitse sitten lähteä takaisin hakemaan pudonneita sieluja tai humanityjä, vaan ne voidaan jättää sinne. Itse asiassa mä oon melko varma, että täältä ei palata elävänä, niin lähetetään toi jo valmiiksi ylös. Pakko myöntää, että mä en odota mitenkään innokkaasti tämän paikan läpi juoksemista Soul Level 1:nä. Saas nähdä, tappaako painovoima, mutta nyt tarvitsisi vaan päästä juoksemaan. Jep. Itse asiassa tehdään noin, niin päästään nopeammin perille. Joo. Hyvä juttu. Jaa, sitten vaan kohti Blighttownia. Joo, tällä kertaa jätetään hissi alas. Jaa, no. Niin tietenkin, no jos se lohikäärme sit sattuu iskemään mut ykkösellä alas, niin no, äkkiäkö sen hissin sitten siinä tapauksessa kutsuu takaisin ylös? Se oli toi toinen puoli. Nyt katsotaan ehtiikö. Hyvin meni.
Hyvin meni. Ei siinä ollut mitään. Ihan suotta. Jännäsin tota. Ja mä en kehittänyt pyrohanskaa vielä sen takia, koska täällä ei tulidamalla tee juuri mitään. Tosta yksi tommonen ja päivitetään tää kakkostasolle. Sitten käydään ottaa vähän invaderi peräämme. Eikä toi riittänyt. Juu. Ja otetaan matsi sitä vastaan täällä. Tuolla nyt ei tehdä yhtään mitään, mutta otetaan toi jo valmiiksi. Joo. Sitten se olisikin seuraavaksi Quilag. Sitten käytetään heti mosklamppi, kun päästään suon yli. Ja yksi estus. Tämän pitäisi ihan hyvin riittää.
kun en vaan epähuomiossa ota vastaan sitä sen räjähdyshyökkäystä, koska se varmaan one-shottaa hahmon näillä HP:illä. Joo, otetaan toi pois taas ja me voitais aktivoida tää viimeinen Cold Pine myös tätä taistelua varten. Sais ainakin sitä alkuosaa vähän nopeutettua, tehdään niin. Vähän ehkä kameraa ylöspäin, että... Hop! Noin. Ai ai, kun tekee mitätöntä damaa. Noi laava läiskät mua kans vähän ahdistaa, eli toivoisin, että se ei tekisi niitä kovin... Nykin se on kyllä niin, niin keskellä siellä, että... pakko vaan hypätä pois ja toivoa, että se ei tai saa tehdä, ei siinä. Tässähän mulla on mahdollisuus hyökätä. Joo, ei osunut edes. Tää meni kyllä nyt aika pieleen. Taas toiseen suuntaan. Joo, ei oo. Se olisi ikävää, kun peruttaisi tommoseen laavaan, niin jaha, poksahdus, etäisyyttä, hyvä. Jep. Näistä pitäisi olla kyllä ihan semi-helppo hyppiä vaan läpi. Oikeesti. Oikeestiko? Ajattelit sit rakentaa tommosen pahuksen... Stop! Lopeta! Chillaa. Noin. Kaksi osumaa. Ihan ok. Yksi osuma. Ei kovin hyvä siis. Yksi. Kaksi. Katsotaas mitä... Nyt haetaan taas vähän aukeampaa kohtaa. Tuu vaan tänne, tuu vaan tänne. Älä sylkäse saman tien. Noin. Tää oli ihan hyvä. Oho. Okei. Hypitään läpi. Ja lyödään. Ja poksahtaa. Toivottavasti ei ole laavaa takana. Ei. Huh. Ja poksahtaa. Yes. Tämä on mennyt tähän asti ihan kohtalaisen hyvin. Pitää päästä pois sen tuolta. Todellakaan haluan jäädä jumiin sinne. Ja poksahtaa. Jep. Ei mitään. En silloin enää jäljelläkään kuin tyyliin. Aha, poksahtaa. Yes. Kolmas osako. Tai ehkä neljäs osakin vaan. HP:stä, elikkä ei muuta kuin... nyt mä haluan nähdä ensin taakseni. Jep, ei siellä ole mitään. Jep. Ja box. joo. Hyppyloikka, pomppu ja... Kun on kulutustaistelu. Huh.
mä ajattelin, että vähän liian aikaisin, mutta... Aha, ja box. Ja box. Muutama hassu lyönti enää. Yes. Sinne meni. Huhhuh. Se meni hyvin. Nyt vielä kun sais Seaslessiltä sielut tohon. Tosin tää menee kyllä jo aika vahvasti ahneeks tää touhu. Sit sais kehitettyä pyrohanskaa jo. Ei kun, hei, tällä tyypillä täällä alhaalla. Eiku, ei mulla ole vielä pyrohanskaa. Koska mä en puhunut Laurentiukselle. Wow, mä mokasin. Pahus. Toi oli huono juttu. No. Ei mahda mitään kai. Elikkä... Vitsi, kun ei tullut toi mieleen. Tällähän olisi pystynyt kehittämään pyrohanskaa, jos olisi ollut pyrohanska. Lähinnä mua huolettaa tuossa Seaslessissä se, että... Jos mun stamina ei riitä siihen pukaamisjuoksuun. Tämähän jo tosiaan kympisjuoksu, tai niinku... kakkostasolla valmiiksi. Täältä voisi itse asiassa ottaa ton Covenant-lahjan. Siitä voi olla hyötyä joissain tilanteissa. Mutta... Kaduttaakohan mua ihan järjettömästi. Nyt ainakin yksi, mikä pitää tehdä, niin vetää nämä varusteet pois. $30,000, se on kyllä aika paljon. Tämä nyt joka tapauksessa skindlataan. Ei millään tekisi mieli lähteä nyt palaa Firelinkillekään ja jättää tätä tänne. Mikä se nyt varmaan tehdään sillä lailla, että yritetään tätä. Mutta tää on kyllä ilman muuta, jos se osuu, niin tää kyllä one-shottaa. En usko millään, että selviää näillä HP:llä tämän osumasta. No, on meillä sentään stamina rege kilpi. Se auttaa vähän se. Sitten mennään taas vähän jälkiviisauden puolelle, mutta siinä vaiheessa ennen ton haastamista ton... Mikä tää nyt on? Sen invaderin, niin olisi kannattanut hakea vielä stamina sormus tätä varten, mutta... Hoho. No, yritetään. Hetki odot... Miksi sillä kesti noin kauan tehdä toi liike? Oh, ho, ho, ho.
Se oli pelottavaa. Nyt jos päästään tuossa seinän taakse piiloon, niin on jo aika hyvä mahdollisuus. Joo. Täydet staminat sit juoksuks. Mutta ei niin paljon juoksua, että nyt annetaan taas vähän palautua ja pelottavaa, että hyppääkö se sieltä liian aikaisin. Op, ei. Hyppää nyt. Sit vaan pilkotaan. Yes. Huhhuh.